Hyvää päivää ja kiitos vielä teille kaikille, että pääsitte paikalle. Kuten monet teistä tietävät, FTW-Craftiin on tulossa map preset ja minulla on idea. Joten, hyvät herrat, niin ja tietenkin Mordea ja Melee, haluaisin esitellä teille OmegaLucian. Järjestön tarkoituksena on siis nousta uuden map presetin jälkeen valtaan ja dominoida koko FTW-Craftin aluetta. Siihen minä kuitenkin tarvitsen teidän kaikkien apuanne. Ja jos teillä on ketään luottohenkilöä, niin pyydän teitä kertomaan siitä minulle. Järjestö ei tällä hetkellä vielä ole kovin hyvässä kunnossa, mutta uuden mapresetin jälkeen aloitamme työt. Uuden kartan on oletettu tulevan jo tänä vuonna, mutta siitä minulla ei ole varmaa tietoa. Kun uusi kartta ilmestyy, toivoisin, että jokainen teistä pääsisi paikalle mahdollisimman nopeasti, sillä tarvitsemme kaiken mahdollisen miesvoiman heti alusta alkaen.